Tiedätkö mitä se sanois se Meksikon kaveri? No good! Kaikki mitä mä pystyn tehdä, niin täydellä kaasulla ja hiekalle. Hittan Svetsare från Sverige. Jocke Andersson. Fattar ingenting. Mitä sä kaivasit esiin? Kuvaaks nää tuonne sisälle? Mä laitan... Ootapa, mä laitan vähän enemmän ääni. Nyt ääni on valo. Haluatko sä, että mä kuvaan sinne siis? Joo, näetkö sä siellä mikkuksella valoa? No ei. Tämmönen lamppulikin yleensä pitää näkyä. Se on. Kuulemma heräilee. Ehkä vähän... Anna mennä Savo sinne. Kato. Ei kun tänne. No vähän. Aika höppäisesti tulee kyllä niinkö. Eli se on vähän tukossa. Se on aika tukossa. Toki tässä kun katsoo, niin siellä on kumia ja paskaa ja öljyä ja puraa ja... Meidän kerhotoiminta perustuu siihen, että me haudataan Marianien hautaan aina osa talveksi. Sitten ne kaivetaan sieltä ylös ja otetaan käyttöön. Mutta nyt laitoitte uusi. Nyä. Nyä. Nyt vähän perkkaa vähän paremmin. On se vieläkin vähän hassun kuulonen, mutta joo. Kuulemma toimii todella hyvin. Joo. Tai hyvin. No se on hyvä. No, nyt sä sanot, että sillä voi ajaakin.
Hyvä. Ei mennyt turhaa työ hukkaan. Mitä? Ei mennyt turhaa työ hukkaan. No ei. Tälläkään kertaa. Mennäänkö tähän remontti? Meinaa. Tarviiko tuo? Tää on Ei aivan- varmasti tarvi. Mä luulen, että me laitetaan tämä. Eipä. Vaikka ei välttämättä tarvis, koska meillä oli yhdessä moottorissa ongelma, että kettinkin rupesi hyppiä yli. Joo. Tiedätkö sä, mitä se tekee tuolla? En tiedä. Tulee metallisilippo ja hammasrattaat menee aivan pyöriäksi, niille ei tee enää yhden mitään. Ja sitten kuinka huonoksi se kettinkin vielä sinne menee, sitä minä en tiennyt. Se on semmonen, että siitä tulee semmonen tikku, se pysyy suoraan. Kun se vähän aikaa sillä jurra. Niin itse asiassa tähän Okei. en laita, koska täällä on uusi. Mutta meillä on varalla. Ja se on hyvä. Näytänkö sisällä? No näytän vähän. Tai se on... Tää on kiinni, mutta aukastaa se. Ei meillä niin kiire ole. Ei. Täällä on vähän pizzaa täällä meidän puukossa, mutta ei se haittaa. Vielä vähän, noin. Siellä on uudet laahari. Kaato. On pikkusen kuule silja. Siinä on mukava kettingin viilettää. Oo. No siellä ei ennen... Uusi kiristäjä. Se pakettia. Kultaketju, joo. Kultaketju. Kiääty. Joo. Tämäkö laittaa? Tulee vähän hyvä. No toivottavasti. Tiedätkö yhtään mistä näitä saa? Myös Joo. sieltä Kokkolan varaosakeskuksesta. Joo, mutta me ei oteta sieltä. Ei, me otetaan... Koska sika hyvä diili. No. Trodo.fi. Okei. Ja sitten, kun me tilataan yleensä näitä hirviä määrää, siellä on niin halpaa, että näitäkin joutuu tilata niitä kettiinkejä 28 kerralla. Mhm. Päästään siihen yli 100. Koska koodilla Black Smoke 20. Joo, aivan. Sillä saa yli 100 tilaukseen. Ilmaiset toimituskulut. Sitten sen lisäksi kannattaa käyttää semmoista, en tiedä onko Patrik käyttänyt ja onko nämä ensinnäkään Mersu. Mutta niillä on tarkistuspalvelu. No mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että kun sä menet sinne ja sä selailet, sä laitat rekisterinumeron sinne tai myös sen VIN-koodin, niin se antaa sulle varaus. Mutta sitten kun sä aikas pläräät siellä, niin sä menet sekaisin. Se saattaa hypätä jonnekin aivan muualle. Niin sä voit tilata aivan väärää autoa, samankaltaisen varaosan. Niin niillä on semmonen tarkistuspalvelu, että ne kattoo, että onko tää siihen sun autoon täysin soveltuva. Se on hyvä. Silti aina, vaikka nekin kattoo, ne on fiksuja, Oh. niin kannattaa verrata siihen vanhaan autoon, että se sopii. Koska jos ei se sovi, niin et sä voi sitä laittaa sen. Tai voit kotkaamalla, mutta siitä ei tule välttämättä hyvä. Mutta käytä sitä niiden tarkistuspalvelua ja käytä myös koodia BlackSmoke26. Joo, kyllä. Yli 100 tilaukseen. Ilmaiset toimituskulut. Tosi hyvä. Kiitos. Kiitos. Bullbrand. Jag såg inte Volvon som var här. Nej, inte jag heller.
för att de sa att jag skulle köra som showrepa i Breslau. Tää ei nyt starttaa ollenkaan. Idag? Ja, kväll. Ei startar ju 8:30 så... Paikka autoille saamaan. Dit nog. Nyt on tilanne. Tilanne on tylsä. Nyt on vähän... Ei niin mukava. Vähän ärsyttävä. Jäätävällä syötöllä Pariisiin ja yksi sohva pyörähti eteen ja kaikki mitä mä pystyn tehdä niin täydellä kaasulla ajaa hiekalle. Tai Niin sitten vaan. se Volvo, farmarivolvo Volvo kylkeä, syliin, joka Volvo oli syliin. poikittain keskellä rataa. Niin vaan. Ei paljon jätetty vaihtoehtoja. Ja vauhtia oli, 5 päällä, täyssoitto päällä. Kyllä. En tiedä, olitko katsomassa vai? Oli kuvaamassa. Joo. Mutta siinä oli aika paljon kärryä. Voi. Mutta ennen kuin tuo tapahtui, niin se näytti aika kivalta ja aika mukavalta. Meni ihan semmoinen huolella syötöllä sinne Pariisiin. Oh. Se oli kyllä paras Pariisin veto niin tälle päivään. Myöskin tuhoisin. Joo. Auto muuten toimii aika hyvin nyt tänään. Tosi hienosti, joo. Käytä kysymässä, jos joku haluaa tässä ruveta tuota hiekkaa ottaa pois. Mitä? No Niin kierro. niin, se tässä nykästää suoraan tai sitten nyöklämpää. Onko meillä nyöklämpää? Itse asiassa voi muuten olla. Tiedätkö mitä se sanois se Meksikon kaveri? No good. Kyllä. Täällä on vanttuut käteen ja otetaan kiinni ja vetosta. Häh? Hiekka-auto. Terve. Kesälomalla. Ai sulla on kesäloma. Mulla on kesälomalla. Mitäpä muutako mä tekin? Eikö mä vähän venytin? Tähän pitää tehdä moottori uusiksi. 2 viikon päästä on kilpailut. Missä? Ideapark Seinäjoki. Okei. Okay. Ilmanen kaikille. Se on hieno. On. Voi tulla vähän sakkia. Ja vähän on kuskikattaus niinku. No vähän. Siellä on vaikka ketä. Lindelin Oo. Matias esimerkiksi. Kokkolan oma poika. No esimerkiksi Kiiverin Duan. Kiiveri, joo. Kaikenlaisia kuskia. Oh. Mutta Mitä sulla on mielessä? mulla on täällä tämmönen Car vanha Vertical. kunnon vanha Car Vertical. Mainoskatko? Oo. Okei. Mitäs? Onko sulla esimerkki ajoneuvo? Mulla on, mutta anna se alennuskoodi ensin, niin katsotaan. Black Smoke. Joo. Pelkkä Black Smoke. Joo, ei muuta. Joo. 20% alennusta. Kyllä. Ennestään halvasta raportista. Ja on kattava. Valtavan kattava. No, miten käyttää tuo Car Vertical? Rekkarilla tai VIN-numerolla tai molemmassa? Joo, tai... Niillä saat semmoisen auton historiaraportin. Kerätään auton historian varrelta kaikenlaisia merkintöjä sinne, mikä sitten kertoo sulle siinä raportissa, että onko se hyvä vai huono. Onko se vahingoittunut, onko se ollut taksi, onko siinä jotain hämminkiä. Joo. Onko esimerkiksi matkamittari lukemaa pyöritetty väärää suuntaan. Täällä Nyt ootko valinnut mulle mieleen se auto, koska mä en tee mistään huonosti. En ole. Porsche. Tämä on hieno auto. Onko? En ole Porsche-ihmisiä, koska mä oon sen verran persautinen. Just niin. 911. Bensiini vuosimalli 2013. Ja tämä raportti kertoo, että sille on sattunut vahinko. Mutta paljon mitään muuta se ei tästä kerro. Sille on sattunut iso vahinko. Niinkö? On. Oikeastaan voisi sanoa, että Näkyykö kuvissa? näkyy. Mitenhän katsojat näkis tämän näin? Joo, Mä vähän kyllä. vielä zoomaan, kato. Joo. Ui! Se on ajettu pottupellolle. Ja tosi pahasti. Onkohan haluttu näyttää? No,
Varmasti. Joku on ollut jollakin Mersulla tien päällä. Tullut vähän mustaa putkesta. Niin ajateltu Porsche, että minäpä näytän tuolle pojankoltiaiselle. Rasasta pahemman kerran. Mä en koko paska sitten aivan niinku uusiin puihin. Onkohan tää niinku... Tää on avoauto. Siinä ei kattokaan järin paljon suojaa. Mutta on vahvaksi tehty tuo A-pilari, katsotko? Niin mahoton, se on pysynyt niinku... Miltei täysin. Vähän on tuo tuulilasi yläreunan palakki vääntynyt, mutta ei pahasti. Luulen, että tämä on lunastettu, mutta katsotaanpa. Täällä ei oikein hirveästi... Mittarilukema on looginen. Mitähän tuolla on? Sillä on ajettu 36 000. Tää on kyllä aika loppuun ajettu siinä vaiheessa. No varmasti. Porschethan on tunnetusti huonoja autoja. Okei. Okay. Ja täällä nyt näkyy tää huomio. Löysimme yhden tietoen tästä ajoneuvosta. Vahinko, ilmoitettu vaurio. Oikeastaan kaikki mikä vaan voi autossa mennä paskaksi, niin on tässä tapauksessa nyt mennyt. Tää hohkaa punaisena tää kartta täällä. Ja arvio korjauskustannuksista 60 000 – 70 000 euroa. Se on aika paha. No on, mutta ei nyt kuitenkaan. Jos joku sanoisi mulle, että toisi ton näköisen possun tähän halliin ja sanoisi, että pakko kuntoon, että ajateltiin, että 60 000 – 70 000 menee siihen, niin mä sanoin, että vie kämpille. En varmaan laita tuolla hinnalla. 160 000, niin sitten voisi harkita. Mutta muuten tää on ihan kiva auto. En tiedä, onko laitettu kuntoon. Tää on valmistettu vuonna 1/2013. Nää loput ei kiinnosta meitä yhtään. Ei. Mutta tämmönen raportti. Täältä löytyy vaikka ja mitä. Kyllä. Ja koodilla Black Smoke. Aivan. Siitä raportista saa 20% alennus. Kyllä. Se on paljon se. Kiitos sulle. Tulee ammattiapua. Ammattiapua. Suomilainen. Problem. Voidaan kanske ställa den där. Där. Kielitaitoja. Suomilainen. Joo, suomilainen. Lättare att förstå nu. Ja. Ai, sillä on uudet helmet. Joo, tuolta saidolta. Det bästa shit som finns. Ja, det var en jättefin maskin. Ja. Vi hittade en svetsare från Sverige. Joo. Jocke Andersson. Hänellä oli vähän vaikeata löytää asetukset. Siinä oli... Råd. Ja, fillingrod. Tack. Spasiba. Spasiba. Det är lugnt innan. Ja, jag måste prova bara. Jo, kör på. Ja. Det var ju en jättefin maskinen. Det är ju helt sjukt. Ja, den ska vara bäst. Ja, den var fan... Säger de. Vad är ni rädda för då? Varför är det ingen annan som kan svetsa? Det är som att löda egentligen. Muutama, 2, vaikka. Äkkiseltään veikkaan, että tuo on niinku tosi hyvä siihen. Mä veikkaan kanssa, joo. Fattar ingenting. Knappt jag fattar heller. Det är bra. Vadå det? Tack. Ja, men alltså för sen, jag vet inte om det är hål här. Alltså jag kan bara lägga på material här, här, här och här. Ja, det är kanske en bra idé. Ja. Det är mycket... Du vet, jag har ju inte stor skillnad om det är ett litet hål. Blir ju inte sämre. Kommer jättemycket luft. Jo, men ni laddade väl 4 bar också? Så, ja.
Jag åker ju på grundtryck gentemot er. Så. Ja. Men vadå, har du inte ett blåsmusstycke bara man kan prova med? Att det läcker lite? Kan inte Perkö ha eller någon? Blåsa on Jukkes ärmäpeliä. Jukkes ärmä full spawn. Åh, vilket tryck du hade. Det var jättemycket. Men har du typ soppa? Ja, det är det. Ja, tacka siihen, niin jossain vaiheessa. Det är bara att hålla in. Technics. Så det är fortfarande någonstans där jag hål. Ja, här. Där. Ser du där? Där är det nog kanske. Så jag tror det är synd när man lägger ner jobbet så blir det ingen skillnad heller. Se det här, det blir ju... Ja, tredje försök är gilt då. Ja. Vi gör en gång till. Det blir ju liksom cellerna som går längs med. Det smälter undan och så får man inte i materialet sen heller. Niin on paljonko siellä painetta? Elikö se pukkaa? Känns. Då är det lyftning. Klockan 19.00. Klockan 19.00 är det lyftning alltså. Kyllä se tästä. Kyllä tämä tästä joo. Jukke tulee auttamaan meitä. Kyllä. Ammattimies. Ammattimies. Niin on. Tror det? Ja, det där är det. Jaa, sitten se pitäisi mennä svetsata se turborööri. Mä tiedän, kyllä se poltto toimii noin. Ja, men gör det, kapa av det. Tillbakastriken i gasen. Vi måste ju nästan få allting ihop och sen... Mitä tapahtuu nyt? En tiedä. Et tiedä, mutta lava-autolla mennään. Lava-autolla lähettiin. Joo. Pyydetään, että lähdet paratiin mukaan pojan kanssa. No niin. Pauluskin on mukana. Juu, meilläkin jäi auto tuonne. Miten niin? Siinä kävi joku oho. Oho. Ei, lähti korkeapainepomppu irti. Mitä että? Korkeapainepomppu lensi irti kierteiden kanssa. Okei. Miten sulle on mennyt tänä viikonloppuna? Mukavasti. On ollut mukavaa. On ollut mukavaa. Mukavat kekkerit. Erittäin mukavat kekkerit. Joo. Täytyy harkita kyllä, että tullaanko ihan uudestaankin. Niinkö? Joo. Kyllä. Miten kävi, no tää sun ajot? Mitä ne on mennyt? Hyvin ajot kaikki. Kaikki ajot on mennyt oikein hyvin. Joo. Ei oo tullut kolareita tai mitään? Ei oo. Läheltä piti tilanteita on ollut. Muuten hyvä? Joo. Hyvä. Missä Vilho on nyt? Se kysyy sulta, että missä sä oot? Et sä tiedä itekään. Ruotsissa. On ollut mukava reissu. Oh. Hienot autot. Okei. Onko Max länä? Tuo vanne on tuote. Mitä? Tuo on se 59 uusi Mä malli. en ajais noilla vanteilla yli 40.
töyssytiellä, niin voi olla, että tulee. Tuote. Se on viimeisen päälle. Okei. Ne liivet on bemari. Joo. Siitä vaan. Siitä vaan. Den läktaren, då kändes det som de var med oss, för de vågade liksom. Åh, detta är så sjukt! Robin Cole här, David Peltola. Ja, detta är gåshud. Det var plats på David Peltola som var för show här på Gapvill Breisland.